Sähköautomiehet, ei puhuta pakoputkista. Tervetuloa juhannusmiesten matkaan. Nimittäin reissussa on Janne Setä. Janne, sinä olet Amerikassa. Millainen reissu sulla on ollut lyhyesti? Kyllä, täällä ollaan tällä hetkellä myrskyisessä Los Angelesissa ensimmäistä kertaa 2 viikkoon. Tulee vettä taivaalta ja se on oikeastaan ihan kivakin. Täällä 2 viikkoa ajeltu länsirannikko ympäriinsä. Niin kuin kuulijat nyt huomaa, niin Jannella on hieman tämän ATK-verkon kanssa ongelmia. Wifi-yhteys ilmeisesti hotellissa tai missä ikinä onkaan, niin ei ehkä toimi niin hyvin kuin toivotaan, mutta yritetään pärjätä tämän pätkimisen kanssa. Siis siellä sataa vettä. Joo, vettä sataa ja myrskyä nyt ensimmäistä kertaa, että aurinko on paistanut 2 viikkoa ja lämmintä on ollut parhaimmillaan 42 astetta. Huhhuh. No, mitäs? Mua nyt kiinnostaa sairaalallisesti noin sun autokokemukset, niin voidaanko hypätä suoraan autoihin? No, hypätään vaan. Ihan ensimmäisenä voitaisiin puhua vähän siellä USA:ssa ajamisesta tällä yleisellä tasolla. Niin minkälainen se liikenne- ja ajokulttuuri siellä Amerikan maassa on? Mä en ehkä haluaisi yleistää koko Amerikan maahan. Tämä on niin iso ja me ollaan siis pyöritty tässä pojan kanssa niin sanotaanko Los Angeles, San Francisco, Las Vegas kolmio huudeilla, niin jo sen sisällä näkyy eroja. Ja voin kuvitella, että näin isossa maassa, niin muualla on toisenlaista, mutta täällä Losissa on aika villinlännen meininki, että niinkö? Tämä on niin kuin Puola, mutta pahempi. En ole koskaan aina Puolassa, joten en tiedä, mitä tarkoitat. Joo, siis kuljettajat on varsin aggressiivisia, ja täällä täytyy olla sellainen erittäin määrätietoinen, jos haluaa päästä yhtään mihinkään. Eli siinä on koko ajan suuri riski kolariin. On, ja itse asiassa on niitä kyllä vähän todistettukin ihan paikan päältä. Että okay. Tämä on myös tietynlainen Meksikon jatke, ja myös ehkä tuossa liikennekulttuurissa tämä sitä on. Täällähän siis tieliikennelaki on jokaisessa osavaltiossa samanlaisessa. Ja Kalifornian osavaltiossa, niin kuin monessa muussakin paikassa Yhdysvalloissa, niin ison eron tekee se, että täällä saa ohittaa oikealta. Ja se muuttaa sitä koko ajamisen dynamiikkaa valtavasti. Itse asiassa enemmän kuin voisi uskoakaan. Eli kun ei ole sellaista asiaa kuin kaistakuri, mihin Euroopassa totutaan, että hitaammat menee oikealle ja nopeammat ohittaa vasemmalta, niin täällä saattaa se hidas korollakuski, ne on myös täällä samanlaisia kuin Suomessa. Mukava, että on yhtymäkohtia. Kyllä, kyllä. Se korolla kuski voi olla vaikka 5-kaistaisen moottoritien oikealta lukien kaistalla numero 4. Juputtaa siinä sitä alinopeutta. Ja rekat kohtuudella pysyy siellä oikealla, ei aina. Mutta sitten niitä ohituksia tehdään ja aika isoilla nopeuseroilla niin ihan joka puolelta. Et se on vähän villilänne meininkiä näin alkuun suomalaisittain. No entäs sitten se tiestön kunto siellä Kaliforniassa? Sekä Kaliforniassa että Nevadassa että Arizonassa, niin aivan karmea. Ei niinkö uskoisi tämmöiseksi teollistuneeksi maaksi, kun katsoo tätä tiestöä. En nyt äkkiseltään muista, että onko Euroopassa törmännyt näin huonokuntoiseen baanaan missään kuin täällä. Jänne juttu, en osannut odottaa. Siellä ei kuitenkaan mitään routavaurioita ole, että miten se ilmenee? Ilmenee siis sillä, että se asfaltti on vaan niin huonokuntoista. Tai sitten kun iso osa teistä on tehty sellaisilla betonilaatoilla, niin ne on sitten vähän liikkunut aikojen saatossa ja ne saumat törröttelee. Ja on kyllä ollut välissä aika rajua menoa sen tiestön suhteen. Toki nyt jostakin löytyy uuttakin asfalttia, mutta kyllä täällä olisi asfalttimielellä töitä. Että mä en taas valita hetken aikaa Suomen tieverkon kunnosta yhtään mitään. No, mitäs sitten siellä nämä amerikkalaisten autot, polttikset ja sähkäret, niin miten sä kommentoisit niitä? No, on ne niin kuin 2 pykälää ainakin isompia kuin meillä. No sen mä tiedän kyllä. Joo, semmoisia Toyota Yariksia ei niin kuin täällä näy oikein. Vaan täällä tuommoinen Tesla Model 3 niin kuin autojen pienemmästä päästä. Mm-hmm. Ja sitten semmoinen ID4, niin se on siellä keskikoon pienemmällä puolella.
ja siitä ne sitten jatkuu isommaksi. Että, mut karkeasti, niin olisikohan täällä nyt kolmasosa autoista, tämä on ihan harvistusta eikä mitään statistiikkaa, niin kolmasosa autoista on tämmöisiä eurooppalaisittain normaalin kokoisia autoja. Ja sitten kolmasosa autoista on erilaisia citymaastureita, enemmän isompia kuin pienempiä, ja sitten kolmasosa täällä länsirannikolla niin on tätä pick-upia. Joo. Et siinä se karkeasti. Ja sähköautomaailmasta, niin kyllä täällä oikeastaan kaikkia sähköautoja on näkynyt, mitä tänne on tuotu. Nyt jos vertaa Suomen markkinaan, niin täältä puuttuu Stellantiksen autot, mutta aika lailla muita löytyy kyllä. Ootko Honda E-hän törmännyt? No yhtään Honda E-tä en ole kyllä täällä. Niitä ei tuoda tänne itse asiassa. Okei. Joo, niitä ei tuoda tänne, eikä Mazda MX-30. Voi harmi. Kaikkia muita, siis ID-nelkkuja näkyy silloin tällöin, I3 Pemareita muutama, Mach-E-tä tietysti, Ioniq 5, EV6, pari EQS, monta Taycania ja jonkin verran Polestareja, millä itsekin tässä on ajellut. Ja sitten muutama herkkupala, mitä ei ole vielä Suomeen, eli parit Lucidit on nähnyt ja useamman rivien ja yhdessä itse kävi istumassakin. Joo, mä näin ne kuvat, mitä pistit jakoon. En malta odottaa, että pääsee itsekin kokemaan, miltä se Rivian ja Lucid tuntuu kuskin penkillä. Mutta ajanut sä et kuitenkaan niillä millään, eikö niin? En päässyt ajamaan joo, ja Lucidikin jäi aika pintapuoliseksi, mutta tosiaan Rivian oli kyllä, se oli vakuuttava. Noniin. Mä tykkäsin siitä kabiinista ja se softa vaikutti tosi pätevältä. Onko se semmoinen Tesla-mainen, se softa? On. Eli hyvin selkeä. No kyllä se vaikutti aika intuitiiviselta. En mä sitä nyt kauheasti siinä näppäillyt, mutta mun mielestä siinä oli hyvin ymmärrettävät kuvakkeet, mistä mentiin eri paikkoihin. Ja niitä ei ollut kauhean paljon. Ne oli siinä alareunassa näytössä, että muistaakseni. Okei. Okay. Niin vaikutti Rivian oikein hyvältä ja parinkin Rivian kuskin kanssa on tällä jutellut tuossa laturilla, kun on ollut välissä aikaa. No oliko ne tohkeissa Rivianista? Oli ne kyllä, ja yksi kaveri oli tosi hauska, hän oli sellainen vähän reilu 1,50 m pitkä aasialainen herrasmies ja ajeli sillä Rivianilla menemään. Se oli semmoinen hauska näky. Hänen tyttärensä oli Rivianilla töissä ja hän oli saanut auton jo puoli vuotta sitten. Eli oli aika pitkään jo Rivianilla ehtinyt vähän niin kuin testiä jo ajaa. No hypätäänkö sitten tuonne latausverkoston puolelle? Sä oot nimittäin käynyt lataailemassa ja keräämässä hieman latausverkostokokemuksia Amerikan maalta. Latasitko AC:lla kertaakaan, vai oliko pelkkää pikalatausta? On kerran ladannut AC:lla. Missähän se oli? Se oli tuossa Hurstin linnassa, kun ajettiin siis Losista San Francisco rannikkoa pitkin. Niin siellä oli AC:ta. Siellä oli sekä Teslaa että sitten tätä J1772, mikä on siis type 1, niin siinä on ladannut AC:lla, mutta muuten niitä näkyy tosi vähän. On niitä plakseerissa, niitä paikkoja kyllä, mutta AC-lataus ei näytä olevan samalla lailla yleistä, niin kuin missä kauppakeskuksessa ei ole AC-latauspisteitä samalla lailla kuin Suomessa on. Ja se on kyllä vähän sääli. Sillä olisi ollut käyttöä tälläkin reissulla. No aivan varmasti. Eli kuulijoille siis tiedoksi AC, tämä vaihtovirtalataus, jota kotona harrastetaan muun muassa ja kauppakeskuksessa. Ja meillä täällä Euroopassa on type 2 pääsääntöistä, mutta Amerikassa mennään sillä type 1 ja Teslalla on siellä oma liitin. Joo, ja täällähän ei ole kolmivaihe virtaa sillä lailla, niin se on niin kuin yksi vaihe latausta. Joo. Täällä päin maailmaa. Miten sitten se pikalataus? Sitä ilmeisesti käytit siellä aika monta kertaa, niin kerropa siitä. Joo, pikalatausoperaattoreita on täälläkin useampia, mutta oikeastaan jos nyt miettii turistin näkökulmasta, että jos joku haluaa tänne tulla sähköautoilleen, niin yhdellä pärjää, ja se on tuo Electrify America. Ja yhdellä on oikeastaan vähän pakkokin pärjätä, koska se on melkeinpä ainoa, missä eurooppalainen voi maksaa. Eli perusongelmahan on se, että meillä on eri sovelluskauppa. Kyllä. Me ei voida, Antti, ladata amerikkalaisten sovelluskaupasta. Sovelluksia ne ei voi ladata meidän. Ne on sekä Google että Apple sulkenut pois. Joo.
niin se on silloin maksukorttihommia ja EA:lla on kaikissa lataustolpissa ollut maksukorttipääte. Ja tämä on oikeastaan mielenkiintoinen siinä mielessä, että nyt sai vähän niin kuin kokemuksen siitä, että mitä se on nyt se luottokortilla lataamisen maksaminen, kun sen perään moni aina huutelee, joka sähköautoilua aloittaa. No, mutta tämähän on nyt semmoinen aihe, mitä ihmiset kun kuuntelee tätä jaksoa, niin siellä vedetään aaltoja yleisössä, että jes, nyt tuli maksukorttipäätteet Amerikkaan, kohta ne on täälläkin. Onko ne autuaksi tekeviä? Ainakaan tämä EA:n toteutus ei ole sitä ollut. Mä oon käynyt 23 kertaa, just katoin ennen kuin aloitettiin tätä nauhoittelemaan, niin 23 kertaa on käynyt Electrifyn Amerikan laturilla. Joo. Ja EA:lla on 4 eri laturityyppiä olemassa, tai 4 eri valmistajaa. Yleisimmät on ABB ja Signetti, missä on tullut käytyä. Mutta niissä on kaikissa sama maksukortti lukija. Ensinnäkin niissä latureissa on 2 letkua per tolppa. Joo. Ja kuitenkin yhdestä tolpasta voi ladata vain 1 auto. Eli ne 2 letkua sitä varten, että jos toisella puolella on latausluukku, niin ottaa toisen letkun ja vastaavasti toisinpäin, niin se vähän helpottaa. Maksukorttipäätö on näissä kaikissa sama ja mun kokemuksella näiden reilu parinkymmenen kerran kanssa, niin jos tyypillinen latauskenttä on nelitolppainen, missä on 350 kilowattista ja 250 kilowattista, niin niistä 4 tolpasta 1 on jumissa, eli se laturi on niinkö juminu. Se on mennyt pitti poikittain. Just. Sehän kuulostaa käytännölliseltä. Joo, kyllä. Ja sitten niistä jäljellä jääneistä 3, eli tyypillisesti noin 2 se maksukorttipääte, niin siinä on bitti poikittaa. Ja sä sanoit, että tämä oli siis yleistä. Tai sanotaan näin, että on sääntö, että kun sä meet latauskentälle, missä on X määrä niitä latureita, niin se ensimmäinen ei toimi. Käsittämätöntä. Ja tämä on vielä aika tuore kuitenkin tämä Electrify Amerikan verkosto. No, mutta amerikkalaiset on muutenkin tässä maksukorttihommassa ollut aika pahasti jäljessä, kun ne on semmoista cash money -kansaa. Ei enää. Tämä on muuttunut aivan täysin. On vai? Ilmeisesti korona on tehnyt sen, mutta käteistä ei tunnu nyt oikein hyväksyttävän missään. Että mulla kävi niin, että mä kävin Vegasissa tuossa vähän yksi ilta niin korttia pelaamassa ja sieltä tuli vähän käteistä ja mä nyt koittanut tässä niin kuin hävittää, niin ei se käy se käteinen raha mihinkään. Täällä halutaan vain korttimaksuja ja lähimaksu toimii siis kaikkialla paitsi Euroopalle lähimaksu, ainakaan mun pankkikorteilla, niin lähimaksu ei toimi, se on aina sirulukija. Niin sano vielä näistä laturista sen verran, että siinä laturin kortinlukijassa on sellainen all in, eli siinä on sirulukija, lähimaksulukija ja magneettijuovan lukija. Ainoastaan tämä sirumaksu on toiminut. No hyvä, että 1/3 toimii. Joo, mutta käteistä, niin sillä ei oikein tee mitään. Tuossa oli vielä, ajan tuossa autiomaan halki aika pitkän pätkän, niin siinä kävi sitten se, mulla oli joskus hyvä ystävä, joka sanoi, että järjestelmä, organisaatio, mikä hyvänsä kestää yhden mätään munan, mutta se ei kestä 2 peräkkäistä. Niin tämä sama pätee tuohon latausverkostoon, että jos sulla on 2 peräkkäistä latauskenttää, jotka on kaput, niin sitä se ei kestä. Ja mulla kävi just näin, että oli kenttä, missä oli kyllä 4 tolpasta 4 toimi, mutta ei yksikään kortinlukija. Ja seuraava latauskenttä 150 kilsan päässä, niin se oli ihan kiinni. Ja mä tiesin kyllä etukäteen, että se ei tullut yllätyksenä. No mitä sitten kävikään? No sitten sieltä Plaxeerista löytyi kuule Kalifornian osavaltion liikenneviraston asennuttamia ilmaisia 50 kilowattisia tolppia. Niin niistä Caltransi 50-sistä, niin mä löysin 3 semmoista toimivaa putkeen. Niin siinä kyllä meni yö pitkäksi tuolla aavikolla, mutta niillä 50-sillä sitä nilkutettiin sitten San Franciscosta Las Vegasiin tai itse sen Barstoon, mutta joka tapauksessa. No minkälaisia palveluita näiden pikalatauspisteiden ympärillä oli? Tosi hyviä.
jos vertaa Eurooppaan, missä se on erittäin kirjavaa, esimerkiksi missä on Tesla-supereita, vaikka Ranskassa on kaikki hotellien pihoissa, niin täällä melkeinpä kaikki, niin siinä on ollut Walmart tai Target, eli iso ruokakauppa. Ja sitten joka ikisessä on ollut myöskin ruokaravintoloita. Pääsääntöisesti pikaruokaa, mutta niitä on niin kuin useita, että on aasialaista, on burgerimesta, on mehikolaista, ja sitten niistä voi niin kuin valita. Siinä mielessä niin tosi hyvä sijainti tavallaan. Suomen johtava sähköautojen tuontipalvelu Bil.fi hoitaa sinulle unelmiesi biilin nopeasti ja vaivattomasti Euroopasta. Meidän kautta järjestyvät myös edullinen rahoitus, renkaat, latauslaitteet sekä otamme mielellämme entisen autosi vaihdossa. Kurvaa osoitteeseen www.bil.fi, www.biil.fi ja aloitetaan myös sinun uuden biilisi etsintä. Kipaaseppa sivulle kivijärvetvakuuttaa.fi ja jätä meille yhteydenottopyyntö. Myös oitellaan sulle ja katsottaa yhdessä vakuutukset kohilleen. Auton lisäksi myös kaikelle sille muulle, mikä on elämänsä oikeasti tärkeää. Olipa se sitten koti, taikka puoliso, taikka lapsukainen tai vaikka kuuntelija itse. No mitäs sitten ne 50-vuotiaat, missä yöllä kävit kihnuttamassa, niin oliko siihen aikaan mitään palveluita lähettyvillä auki? Ei, kun nehän oli, kato, tämmöisissä, missä oli tämmöisiä tiekunnossa pito ajoneuvoja säilytettiin. Ahaa. Semmoisen varastokentän laidalla, missä ei ollut yhtään mitään. Eli ne oli ihan backup-latureita. Joo, niin sehän lämmittää mieltä niillä istua. Tai sitten niitä on ollut myös tämmöisessä tienvarsin levähdyspaikoissa, missä on sitten WC sentään, mihin pääsee ympäri vuorokautisesti, mutta ei mitään muita palveluita. No nyt kun sä istuskelit siellä yön pimeänä tunteena 50-vuotiaalla pikalaturilla siinä sun Polestar 2:ssa, minkä vuokrasit, niin kerropa nyt siitä Polestar 2:sta, minkälainen auto se oli? Sillä on ajettu tällä retkellä paljon kaupunkiajoa, sillä on ajettu mutkateitä vuoristoissa, sillä on ajettu moottoritietä, eli kaikkea mahdollista. Ja ajettavuuden osalta mä kyllä tykkään, että Polestarissa, no siis tykkään varauksin, ohjaus on mun mielestä oikein toimiva tuohon autoon. Se on tosi hauska auto ja mutkatielle, yllättävän hauska. Se on vakaa kuitenkin kulkee maantiellä. Et jos nyt vertaa näitä kolmea, niin ei se kyllä paljon Teslalle jää mutkatielle, jos ollenkaan. Joo. Joku voisi sanoa jopa toisinpäin. Mutta se kulkee paremmin suoraan isoa tietä. Taas sitten i4 Pemari on mun mielestä näistä kolmesta tämän kokoista autosta niin isolla tiellä paras. Et PS2 on kyllä oikein hyvä kompromissi ajettavuuden suhteen. Voimalinja on ei ihan täydellinen. Tässä on ehkä vähän tämmöisiä preferenssijuttuja, mutta jos tämmöisen hitaassa liikennevaloliikenteessä niin kihnutaan eteenpäin, joo, niin tuo kestomagneettimoottorit, kun siinä on kaksi samanlaista moottoria molemmissa päissä, se lähtee sillä niin nykimällä eteenpäin, niin ihan pienissä nopeuksissa se nykii. Joo. Ja sitten toinen semmoinen ominaisuus on, että se vauhtipolkimen vaste on tavallaan ihan lineaarinen. Eli alussa kun painat, niin ei tapahdu mitään, ja sitten ruttaa enemmän, niin sitten yhtäkkiä mennäänkin. Ja se tekee siitä tavallaan vähän semmoinen kuminauhamaisen. Ja se on ei hyvä tai huono, mutta ominaisuus, mistä en itse pidä. No, mitäs tykkäsit sitten tiloista? No tavallaan meille kahdelle ollut riittävät tilat, ja varsinkin nyt säilytystilat, niin ollaan matkustettu aika kevyesti, niin sen puolesta ok, mutta on se ahdas se kabiini. Ja nimenomaan se on sivusuunnassa ahdas. Niin on, kyllä. Siinä on vähän semmoinen hävittäjäohjaamo fiilis. Aivan täysin, ja sitä voimistaa se, että se näkyvyys ulos on tosi huono. Eli kojella otan korkealla, katto on matalalla, tuulilla se on niin kuin pieni aukko. Joo. Ikkunalinja korkealla, ja sitten tässä yksilössä on vielä tosi vahvat tummennukset sivulaseissa, niin se tekee vielä enemmän semmoisen putkimaisen siitä, että
siitä miinusta kyllä. Mutta muuten tavallaan se tila on riittävä, mutta kyllä mulla on välissä tuntunut, että pitäisi hakata kirveelle se keskikonsoli siitä keskeltä häirittävästi. Se on kieltämättä kyllä aika häiritsevä. Sitten semmoinen testi, mikä tulee yleensä tuossa tehtyä, kun ajellaan autoja, niin navigointi Rovaniemelle, niin mitenkäs se toimi se navigointi? Ei siis Rovaniemelle, vaan siellä Kaliforniassa. No joo, mielenkiintoinen. Mä voisin tästä aiheesta itse puhua vaikka kuinka pitkään. Mä puhun 1 minuutti. 1 minuutti, okei. Okay. Siis Polestar käyttää Google Mapsia, joka on tosi hyvä löytämään kohteita ja tosi hyvä reitittämään niihin kohteisiin. Joo. Eli perusnavigaatiotoiminnot, plus se antaa vaihtoehtoisia reittejä, niitä on helppo valita vaikka lennossa kesken ajoon, että eikö otetaankin tuo toinen reitti. Plus, että se näyttää hyvin liikennetiedot, mikä on täällä tärkeä. Eli tällaisia hyviä ominaisuuksia siinä on. No sitten se navi ei reititä kovin hyvin latureiden kautta. Ja missä se on vielä huonompi, niin ennustamaan sen jäljellä olevan energian, paljon sulla on akussa, kun sä pääset perille. Onneksi se ennustaa sen turvalliseen suuntaan, eli se näyttää, että sä et pääse tonne, ja sit sä tuksaat sinne, ja sulla on 15% akussa, eli ei ollut mitään ongelmaa. Ai siinä on noin isoja heittoja. On, ja mä olen päätynyt nyt sitten sellaiseen, että kun sain sen auton, niin latasin siihen, tämä ominaisuus, mitä ei kovin monissa autossa ole, mutta siinä latasin Better Route Plannerin siihen Polestarin infotainmenttiin. Minkälainen oli käyttää ABPR niin kuin autossa? Se on niin hidas se rauta siinä autossa, se on se ongelma. Se on niin paljon hitaampi kuin kännykkä. Se voi ärsyttää. Mutta muuten hyvä, eli mä oon ajanut 2 navin taktiikalla. Mä olen Google Mapsin laittanut sen kohteen, mihin mä oon menossa, tai siis seuraavan laturin, ja navigoinut itseni sinne sillä. Ja sitten mä oon laittanut siihen keskinäyttöön ABRPn, koska se taas osaa ennustaa, että paljonko me ollaan juissia perillä. Ja näiden 2 kombinaatiolla pitää mennä. Ja se tarkoittaa sitä, että aina pitää syöttää molempiin ohjelmistoihin se osoite, mihin on menossa. Onko se ABPR:n ennustus ollut tarkka? On, se on ihan auringon tarkka, että heittää maksimissaan 2%, jos sitäkään. Eli yhtä tarkka kuin Teslalla? Se on yhtä tarkka kuin Teslalla, kun taas se Googlen järjestelmä niin ei todellakaan ole. Se on välissä tarkka. Sitä ei voi oikein yleistää, koska se välissä osuu kohilleen, mutta sitten välissä on just 20% eroa näiden 2 välillä, ja se ABRP on oikeassa. No tästä päästäänkin sitten näppärästi kulutuksiin ja rangeen. Minkälaisia kulutuksia sulla on siellä ollut? Mä oon nyt 5000 kilometriä ajanut, ja keskikulutus on ollut 19 pilkku jotakin. No se on ihan ok. Se on ihan karse. Ei se ole mikään ok. Tämän koko luokan autolle. Polestarissa mun mielestä on ihan ok. Model 3 se olisi totta kai paljon pienempi. Niin, mutta siis nyt pitää verrata näitä 2 samanlaista autoa siinä mielessä keskenään. Että, ja otetaan se i4 Pemarikin vaikka tähän samaan. Nämä on kaikki samankokoisia, matalia autoja. Niin nyt puhutaan sähköautoilun optimiolosuhteista. Täällä on ollut +20-+35 niin kuin pääsääntöisesti. Noin 30 kieppeillä, ei ole satanut vettä, niin ei saa kulkemaan pienellä, ja siis mun keskinopeus on 60 kilometriä tunnissa. Vaan? Niin, se 5000 kilometrin matkalla, se on ihan tavallista. Täällä kaupungissa se on vielä alle, täällä kaupungissa on alle 50. Niin ei tuo kovin pienellä huilaa, että jos nyt ottaisi se Model 3, niin se huilaisi noin 5 kilowattituntia satasella pidemmällä, ja eihän sillä rahallisesti on merkitystä, ei tämmöisellä matkalla. Mutta sillä on merkitystä, kun täällä on välissä noiden latureiden välit aika pitkät, niin ei tuolla Polestarilla, niin sillä ei oikein pääse 300 kilsaa pidempää niin kuin laturiväliä, koska sillä et halua mennä alle 10%, ettei se mene siihen kilpikonnan moodiin. Meneekö se 10% jo? En mä muista tarkalleen, missä se meni. Joo. Mut yllättävän aikaisin. Se alkaa tiputtaa tehoja. Ja sitten taas niin se lataa niin turkkaseen hitaasti siellä yläpäässä. Eli 80% kohdalla latausteho on 35 kilowattia. 90% kohdalla se on 15 kilowattia.
niin niitä viimeistä 20%, niin sä et oikein ikinä saa käyttöön. Joo. No entäs kulutus sitten, kun sä oot siellä vuoristossa painellut menemään, niin ootko kiinnittänyt yhtään huomiota, että miten se kulutus siellä käyttäytyy? No se on tässä hullua, että ajat olla miten hyvänsä, niin se kulutus on se sama noin 19-20. Eli ajaa siellä kaupungissa hitaasti, ajaa siellä moottoritietä, lujaa, vuoristoa, mitä vaan, niin se on aina sama. Ja siis mä tein jopa semmoisen testin, että mulla oli yksi trippi, mikä oli ajettu keskinopeudella 50, ja sitten toinen trippi, mikä oli ajettu keskinopeudella 100 km tunnissa. Niin näissä oli molemmissa sama kulutus. Erikoista. Mulle se kertoo sen, että Polestarissa aerodynamiikka ei ole se, mikä aiheuttaa se iso kulutuksen, vaan se on se voimalinja. Eli se on energia tehokkuudeltaan huono, kun se hitaassa ajossa kuluttaa noin paljon. Mun mielestä se maantiekulutus on aivan, sen kanssa voi elää tavallaan siinä mielessä. Mutta hitaassa ajossa niin en ymmärrä. Tai ymmärrä tavallaan, koska se on jatkuva neliveto, se syöttää virtaa molempiin moottoreihin ja se ei nyt ole kauhean taloudellinen systeemi. Entäs sitten, tuliko sulla paljon käytettyä sitä ajoavustinta? Mikä sen nimi olikaan? Pilot Assist. Niin, minkälainen se on? No tuli sitä käytettyä, että tuossa kun ajaa tuommoisen 800 kilometriä aavikon poikki päivässä, niin siinä ehtii kikkailla, kun se on aika tylsää tietä nimittäin välissä. Niin mä oon tosi pettynyt siihen Pilot Assistiin. Oot vai? Joo. Mikä sinä mättää? Sen hyvä puoli on siinä, että sille voit vaihtaa kaistaa tai korjata niin kuin sitä paikkaasi omalla kaistalla ilman, että se pimpottelee mitään tai lähtee pois. Siinä se on hyvä. Mutta missä se on huono, niin kun se ei oikein osaa ajaa itse niin kuin juuri ollenkaan, paitsi suoraan. Eli mutkassa se helposti haukkaa keskiviivan päälle, jos on vaikka vasemmalle kääntyvä mutka. Joo. Jopa saattaa mennä keskiviivaan ylikin, jos sä et puutu siihen. Tai sitten oikealle kääntyessä, niin se ottaa siihen oikeaan reunaan kiinni ja menee niin kuin sen reunaviivan päälle. Ja ei tarvitse kovin kummosta mutkaa olla, niin se ei selviä siitä enää ollenkaan. Ja suorallakin se aika paljon vatkaa se ratti sitten, että kun siitä pitää kuitenkin pitää kiinni, niin se on melko ärsyttävä. Ja mä oon ajanut paljon enemmän ihan pelkällä adaptiivisella vakkarilla ilman sitä ohjaustoiminnallisuutta ollenkaan. Et se on vaan, se on semmoinen avustava, mutta mä huomasin, että kun se ei ole avustavaa, vaan se on haittaava. Eli mä niin kuin mutkissa joudun taistelemaan sitä Pilot Assistia vastaan. Ja se ei ole kiva. Eikö se heitä sitä sitten pois, kun se huomaa, että sä haluat mennä eri suuntaan, niin eikö se luovuta? Ei, kun se niin kuin taistelee sua vastaan. Koska se järjestelmä on tehty sellaiseksi, että sä voit korjata sitä ohjaus tai sitä paikkaasi kaistan sisällä niin, että se pysyy päällä. Kuulostaa aika raivostuttavalta. Niin se sitten tavallaan lisää sitä ohjausvastetta siinä keskellä mutkaa, jos mä haluan niin pois sitä keskiviivan päältä. Kytkeytyykö se itsestään pois sillä, että se pitää kytkeä takaisin päälle? Jos sä vaihdat vaikka kaistaa itse, niin joo, pysyykö se päällä? Se pysyy päällä koko ajan. Ja se on taas hyvä ominaisuus. Se, siinä mielessä tavalla mä tykkään siitä enemmän kuin vaikka Tesla autopilotti sen suhteen. Se lähtee aina pois, kun se vaihe kaistaa. Tämä kytkee uudestaan päälle ja tulee uusi pimpommi ja tulee hulluksi. Tässä ei ole tätä ongelmaa. No onko sulla mielessä vielä jotain, mitä haluat Polestar 2 mainita vai pääsenkö listan viimeiseen kysymykseen, joka minulla tässä on valmiina? No on se kyllä kaiken kaikkiaan mun mielestä se on silti hyvä auto. Ja mä dikkaan siitä, että se näyttää saakeli hyvältä, varsinkin mustana. Niin kyllä mä siitä tykkään, ostaisinko itse. En välttämättä ostaisi itse, mutta mä ymmärrän niitä, jotka valitsee mieluummin Polestarin kuin Model 3:n. Ja se muuten pitää nostaa autosta täällä sanoa, että siis Polestarihan herättää ihan valtavasti kiinnostusta. Jengi tulee laturilla kyselemään. Me käytiin tuossa Teslan tehtaalla Fremontissa. Niin yksi jamppa juoksi sieltä sinne parkkipaikalle perässä ja kysyi, että mikä tämä on. Et jengi on ollut tosi kiinnostuneita siitä ja on ollut mukava tavallaan tuossa laturilla jutella. Ja se on kyllä ollut muuten yleistä, että
kun menee tuonne EA:lle, missä on siis kaikki muut autot kuin Teslat, niin, niin kaikki, lähes kaikki kuskit sanoo, että heillä on niin tämmöinen lähes inho Teslaa kohtaan. Niin kuin puhuttiin Kailin kanssa, että se on semmoinen polarisoiva juttu täällä. Joo. Niin siellä ne sitten keskenään kihisee. mutta taas täällä Losissa, niin täällähän on, liikkuu niin kuin harvinaisella sähköautolla, jos liikkuu jollain muulla kuin Teslalla. Että se kanta on aivan käsittämätön. Tuossa yksi päivä laskettiin, oltiin tuossa Hollywoodin lähellä, niin 3 kilometrin matkalla nähtiin reilu 20 Teslaa. No, se kuulostaa siltä, että niitä on paljon. Siis niitä on ihan aivan törkeästi ja joillakin alueilla, niitä eniten täällä Losissa, niitä on täällä enemmän kuin siellä, missä niitä tehdään, mikä on hassua. Ihan kuin Espoossa ajaessa. Joo, niin on, mutta pahempi vielä. Eli Kaliforniassa on 15% noin uusista autosta sähköautoja, eli saman verran kuin Suomessa tällä hetkellä. Mutta kun 70-80% niistä on Tesloja, niin se on hyvin yksipuolista ja hyvin tylsän näköistä se liikenne. Mutta täällä on myöskin ne kaikki plädit, eli niitä on kyllä näkynyt. Oletko nähnyt, kun ne lähtee valoista tallapohjassa? Onko se vaikuttavan oloista toiminta? En ole nähnyt tallapohjassa, mutta olen nähnyt kyllä reippaita kiihdytyksiä. Ja okay. Kyllähän se lähtee, mutta vaikea sitä nyt silmällä erottaisi nyt se kummemmalta näytä kuin mikään muukaan siinä mielessä. No annapa sitten tähän loppuun vielä vinkit Kalifornian matkakohteista. Jos haluaa semmoista mukavaa pikkukaupunkimeininkiä, niin Laguna Beach tuossa Losin eteläpuolella on tosi kiva paikka. San Franciscosta mä tykkäsin itse paljon. Siellä on semmoista historiaa ja vähän semmoista eurooppalaisempaa meininkiä, ja ne ajaa paljon sivistyneemmin. Et se oli kiva. Ja sitten tässä välissä niin Big Sur, tosi mukava tämmöinen metsäinen pätkä Kalifornian rannikolla, niin jos tykkää tämmöistä haikkailusta tai luonnossa liikkumisesta. Ja sitten tuo Sierra Nevadan vuoristo on kyllä, se on törkeä hieno, että käytiin 3 kilsan korkeudessa ajamassa ja siellä näkyy vielä vähän luntakin ja siellä on niitä valtavia puita ja siis maailman suurimpia. Ja oliko se punamänty vai mikä se on? Joo, täällä on, tavallaan on kahdenlaista isoa puuta, eli se on se California Redwood, niin se on semmoinen tosi pitkä, mutta ohuempi puu. Niitä on tuossa San Francisco pohjoispuolella ja sitten on ne jättiläispunapuut, niin ne on taas tässä Sierra Nevadassa kasvaa ja Ne on niin kuin ihan poskettoman isoja, että go big or go home, niin se toimii näköjään myös noiden puitten kanssa täällä, että kaikki on isoa. Kyllä. Hei, kiitos Janne, että vaivaudut lomaltasi ottamaan tämmöiseen Zoom-yhteyden tänne Suomeen. Tämä oli huippuhomma. Ei mitään, ja kunhan tästä nyt pääsee Suomeen, niin aletaan sitten tykittää taas jaksoa menemään jossakin vaiheessa. Joo. Tähän kohtaan halutaan kiittää meidän patroneita. Etenkin pääsponsoriamme Jussi Jauralaa sekä muita Patreon-sponsoreita, joita meillä on muuten uusia, Harri Ruuttila, John-Erik Sivula, Kirsi Immonen ja Miikka Tuomola. Suuri kiitos teille. Sen lisäksi meiltä löytyy seuraavat patronit, joille kiitokset tulee nyt. Antti Tuominen, Harri Jokinen, Jimi Voutilainen, Komstro, Martti Saksela, Ari Laakso, Heikki Silvennoinen, Janne Tolvanen, Jussi Hietala, Kalle Holma, Matti Jouhkimo, Matti Karumaa, Miika Haapala, Miikka Karhuluoma, Mika Keskiheikkilä, Mika Reinikka, Mikko Kalteokallio, Niko Ostrov, Olli Vähätalo, Oskar Karsson, Petteri Uusitalo, Sauli ja Samuelius Liin, Tatu Laine, Timo Ruokolainen ja Vikki Niskanen. Paljon kiitoksia. Kiitos kaikille ja jutellaan taas ensi kerralla lisää. Kiitos, hei hei. Moro. Sähköautomiehet, ei puhuta.